Ja sillähän on siinä mielessä Joo. tällainen lainausmerkeissä perinne, että se pohjaa tähän Jeesuksen lähetyskäskyyn. Opetuslapset kastetaan, jotka ovat saaneet, siis ovat ottaneet Jeesuksen vastaan, niin kuin tässä nyt tapahtui. Pyhä Henki keskeytti Pietarin saarnankin vielä täyttäen kuulijakunnan Pyhällä Hengellä, ja nyt sitten ei muuta kuin kasteelle. Joo. Eli kyllä sillä merkitys on, joka liittyy tähän pelastustapahtumaan. Siihen, että Jumala hyväksyy meidät Kristuksen tähden ja meidän asemamme Jumalan edessä muuttuu, niin kuin tässä ollaan aikaisemminkin todettu. Meistä tulee sen kasteen kautta, uudesti syntymisen ja sitä seuraavan kasteen kautta, meidät liitetään Jumalan kansan joukkoon. Joo. Valitettavasti myöskin meidän seurakunnissamme laiminlyödään tämä kasteopetus monta kertaa. Niin että kasteelle tulijat eivät välttämättä oikein ymmärrä, missä tässä on kysymys. Joskus sanotaan, että tämä on vain joku semmoinen kuuliaisuuden askel. Kun Jeesus kastettiin, niin minäkin menen kasteelle. Mutta ei tämä ole pelkkä kuuliaisuuden askel, eikä missään tapauksessa semmoinen uskonnollinen rituaali, merkityksetön rituaali, vaan niin kuin jo aikaisemmin oli puhetta siitä, niin ei tällä tosiasiassa tällä kasteella on erittäin suuri merkitys ihmisen hengelliseen elämään ja oikein ymmärrettynä se velvoittaa myöskin pysymään Kristuksessa. Jos olet Kristuksen kasteessa pukenut päällesi ja pannut turvasi häneen, niin älä riisu tätä pukua koskaan päältäsi pois. Pysy Kristuksessa. Ja jos olet kerran antanut haudata vanhan ihmisesi ja lähtenyt taivaan tielle, niin pysy siinä. Ja niin kuin Luther opetti, että se on jokapäiväisessä katumuksessa ja parannuksessa tämä vanha ihminen haudattava, niin tämä Paavali sanoi taas puolestaan roomalaiskirjeessä näin, että niin kuin Kristus herätettiin Isän kirkkauden kautta, niin meidänkin tulee vaeltaa uudessa elämässä. Siis kastevelvo myöskin oikein ymmärrettynä se myöskin velvoittaa meitä elämään tässä uudessa elämässä, seurata Herraa uskollisesti. Kyllä. Ei se ole mikään rituaali, se on semmoinen tietynlainen, niin kuin Pietari sanoi siellä, että kaste ei ole lihan saastan poistamista. Siis ei ole joku ruumiillinen pesu. Eikä se poista myöskään ihmisen tätä pahoja taipumuksia, mutta se on hyvän oman tunnon pyytämistä Jumalalta. Joku sanoi, että se on pysyttävä meidän siinä. Hyvän oman tunnon liitto Jumalan kanssa. Ja meillähän tämä kastekaavahan, siinähän on siis, että kun ollaan siellä kastealtaassa, että siis oman suusi tunnustuksen nojalla uskostasi tai perusteella, uskostasi Jeesukseen Kristukseen, minä kastan sinut. Eikö se näin lähde liikkeelle? Eli siinä tulee jo sitten myöskin tämä, että siis oman suusi, kukaan ei mene pakolla, vaan että oman suusi tunnustuksen nojalla tai pohjalla uskostasi Jeesukseen Kristukseen. Joo. Niin siinäkin tulee selväksi tämä, että ihminen siinä julkisesti seurakunnan edessä tunnustaa uskonsa ja hänet kastetaan ja hän tulee niin kuin uskovien joukkoon, joka sitten yhdessä vaeltaa Jumalan valtakunnassa ja asioita tekee Jumalan valtakunnan tunnetuksi täällä maailmassa. Näinhän sen pitäisi olla. Siis täällä apostolitekojen 8. luvussa kerrotaan tästä, kuinka Filippus kohtasi tämän etiopialaisen hoviherran.
ja julisti hänelle sitten evankeliumia ja tietä kulkiessaan he tulivat veden ääreen. Hoviherra sanoi, tässä on vettä, mikä estää kastamasta minua. Siis toisin sanoen Filippus oli julistanut hänelle myöskin kastetta. Kyllä. Koska hoviherra tiesi tämmöisen asian, etiopialainen mies, niin se osoittaa, että Filippus oli selittänyt hänelle kasteen merkitystä ja kasteen tarpeellisuutta. Ja nyt he tulevat veden ääreen, niin tämä mies sanoo, tässä on vettä, minä haluan nyt tulla kastetuksi. Mikä estää minua tulemasta kastetuksi? Niin Filippus ei sano hänelle, että no ei mikään estä, vaan hän kysyy häneltä, jos sinä uskot koko sydämestäsi, se tapahtukoon. Kyllä. Minä uskon, että, hoviherra vastasi, minä uskon, että Jeesus Kristus on Jumalan poika. Mm-hmm. Ja sitä hän kastoi hänet. Hän käski pysäyttää vaunut ja he molemmat, Filippus ja hoviherra, astuivat veteen ja Filippus kastoi hänet. Siis Filippus ei vallellut vettä hänen päähänsä, vaan kastoi hänet. Molemmat astuivat veteen ja samoin kerrotaan täällä Johanneksen evankeliumin 4. luvussa, että kuinka Johannes kastoi Aionissa, koska siellä oli paljon vettä. Kyllä. Ja nyt traditio kyllä kertoo sen, että joskus kaste saatettiin suorittaa myöskin valelemalla, jos ei ollut vettä. Ja tämä kasteen muoto tietysti on kaikkein raamatullisin, että se tapahtuu upottamalla, mutta tämä muoto ei ole niin tärkeä kuin se, että ihmisellä on kuitenkin edellytykset tulla kastetuksi, että hän on elävässä uskossa ja hän haluaa seurata Kristusta. Niin siinä tapauksessa, jos ei ole mahdollista kastaa upottamalla, niin sitten voi tulla valelukin kysymykseen. Kyllä, ja että ihminen siis tärkeää on se, että ihminen myöskin tämä, vaikka kasteen muoto olisi että ihminen ymmärtää, mikä tämä kasteen merkitys on. Se on, että se on se avainasia siinä, mutta tietysti niin tämä niin kuin avasit tätä hautaamiskielikuvaa, niin se on erittäin voimakas. Juuri, että tämä vanha, niin se jää sinne ja uusi tulee sijaan. Ja siinähän silloin niin kuin Luther käyttää tätäkin, että kun puhuit siitä, että mikä meidän asemamme on sitten Jumalan edessä uudesti syntymisen ja kasteen kautta, niin että mekin näkisimme, siis Lutherhan käyttää kuvaa, että kun hän katsoo meitä, niin hän ei näekään meitä, vaan hän näkee Kristuksen. Ja niin kuin Paavali, niin kuin kerroit, että Paavali puhuu siitä, että me jotka on kastettu, niin me olemme Kristuksen päällemme. Aivan. Eli Jumala näkee meissä Kristuksen vanhurskauden. Ja siinä asemassa on muuten valtava hyvä elää, eikö niin? Ja kun se on lahjaksi saatu vielä. Ja siihen ei voi mitään lisätä, emmekä voi siitä mitään poiskaan ottaa, niin onhan siinä sellainen sanoma, joka kannattaa kyllä vastaan ottaa ja siitä pitää kiinni. Joo. Ja niin kuin mainitsin äsken, niin tästä Yrjö Mülleristä, niin hän sanoi siis, että kaste on kaikkein yksinkertaisin ja selvimmin ilmoitettu Raamatun totuus, jos vain ihmiset antaisivat sen pelkästään, siis Raamatun sanan yksin ratkaista asia. Mutta se ei näytä olevan niin helppoa, koska tämä traditio kummittelee siellä taustalla, mutta aina on kuitenkin viisanta seurata sitä, mikä on Jumalan sanaan kirjoitettu, mutta kenenkään ei pidä mennä ottaa kastetta ennen kuin hän on itse varma siitä, että mitä hän on tekemässä.
ja Kyllä. tullut vakuuttuneeksi Jumalan sanasta, ei toisen mieliksi. Ja me emme saa yrittää ympäri puhua ketään, eikä painostaa ja houkutella, mutta Jumalan sanaa voimme pitää esillä. Kyllä, ja Pyhä Henki sen sieltä sitten ihmiselle vakuuttaa, Joo. että tämä askel on hyvä ottaa ja liittyä uskovien joukkoon. Joo, ja näin on meidän hyvä kehottaa katselijoitakin Kyllä. tekemään. Ja tämä jakso nyt oli tässä ja saakoon Jumala sinua siunata siellä ruudun äärellä ja pysy kanavalla ja seuraavaan kertaan, niin hei. Tervehdys teille siellä ruutujen ääressä. Raamattu ilmoittaa meille selkeästi, että ennen Jeesuksen paluuta valhe valtaa alaa. Se tulee kaikella voimallaan. Me olemme astumassa tähän aikaan tai kenties jo elämme sitä aikaa. Ja siksi saamme kiittää Jumalaa siitä, että meillä on kristillinen kanava nimeltä TV7, jossa me voimme käsitellä tällaista arkaluontoista, mielipiteitä jakavaa, tunteita herättävää asiaa kuin valhe ja totuus ohjelmassa, ettei kukaan eksyisi. TV7 tarvitsee sinun apuasi ja tukeasi. Voit tukea TV7 toimintaa soittamalla numeroon 0600 101 77. Puhelun hinta on noin 12 €. Voit tehdä myös tilisiirron, jota varten tiedot näkyvät siellä ruudun alareunassa. Siellä on myös viite, jolla voit halutessasi antaa tukesi juuri tämän ohjelmasarjan tuottamiseen. Kiitos lahjastasi ja Jumala sinua runsaasti siunatkoon.